taas mennään. Hypistäänpä tuosta CSS:stä vielä, eli tämä on tämän sarjan kolmas ja viimeinen osa. Eli mennään 20 vuotta taaksepäin, niin web-sivujahan katseltiin tasan yhdellä laitteella, eli tietokoneella. Eli sitä käytettiin graafista tai tekstipohjaista selainta. No tekstipohjaista selaimia ei nykypäivänä enää hirveästi käytetä, mutta siihen aikaan käytettiin. Nykypäivän ensisijainen surfauslaite on kuitenkin puhelin tai tabletti. Eli siis tämä mobiilikäyttö on räjähtänyt käsiin. Ja monet web-sivut kerää enemmän kävijöitä noin niin kuin mobiililta laitteilta kuin että ne joku surffaisi sinne tietokoneella. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kun me lähdetään suunnittelemaan jotain web-sivua, niin sehän pitää ensin rakentaa ja virittää toimivaan mobiililla laitteella. Vasta sen jälkeen katsotaan, että miten se saadaan toimimaan sillä työpöytälaitteella. Mobiili on tärkein. Mobile first. No, CSS tarjoaa media-ominaisuuksia, joilla me voidaan säätää erilaisia tyylejä erilaisille laitteille. Eli meillä on tietysti all, eli kaikki laitteet. Voidaan laittaa puhesyntetisaattoreille, pistekirjoituslaitteille, kädessä pidettäville laitteille, tulosteille, kalvoille, näytöille, terminaaleille. Toi ei ole siis sellainen tietokone näyttö nyt välttämättä. Terminaaleille, televisioille. Eli tässä on esimerkki, eli me määritetään näytöille. Niin, mitäs mä nyt valehtelin? Siis näytöille. Perusnäytöille, niin fonttiperheeksi Verdana, ja käytetään fonttikokoa 18, ja väri on pikkasen tollanen punertava. Ei aivan musta. No sitten sille samalle sivulle annetaan printtityyli, eli kun se tulostetaan se sivu ulos, niin silloin me käytetäänkin nätisti luettavampaa Georgia-fonttia, mitä käytetään niin kirjoissa usein. Eli vaihdetaan sans serif fonttiperheestä serif fonttiperheeseen. Pienennetään pikkasen fonttia ja värjätetään väriksi musta, jolloin tulostaminen ehkä on vähän vikkelämpää, kun ei tarvitse sotkea sinne mitään punaista värikomponenttia sekaan. Ja samalla tavalla me voidaan linkittää erilaisia, eli me voidaan noin printtityylit määrittää erikseen tuollaiseen print.css, ja se otetaan käyttöön vaan silloin, kun se media on print, eli sitä sivua tulostetaan. No, nyt tässä uusimpia CSS3 mukanaan tuomiaan tällaiset mediakyselyt. Eli aiemmin me saatiin nyt vaan tietoa periaatteessa, mikä se laite on. Tässähän tämä handheld tarkoittaisi puhelinta. Silloin kun nämä määräät on kehitetty, niin mikään laite ei kuitenkaan ilmoittanut, että se oli puhelin. Nämä sinänsä on vähän niin kuin turhia. Tuo tulostushomma toimii, mutta muuta vähän nihkeitä. Ollun najuu, eli siis mutta nyt päästään kyselemään, eli me voidaan laittaa tällainen mediakysely, eli tässä me tarkoitetaan, eli meillä on taas käytössä kaikki laitteet, ok, mutta sen selainikkunan maksimileveys saa olla 800 pikseliä, ja sitten sen sisälle voi tunkea sen CSS-koodin. Samoin tämän voi linkittää, että me otetaan vaan tällainen small CSS-käyttöä silloin, kun media on kaikki laitteet, ja maksimileveys sillä laitteella on sillä ruudulla selain ikkunalla on 800 pikseliä. Näitä on ilmeisesti aika paljon, minkä sellaisen linkin mä otan nyt lätkässy. Jeps. Eli niin tosiaan tässä oli nää niin kuin täällä nyt lukeekin, että näitä ei nyt oikeastaan enää käytetä. Eli toi printti on käytössä, se on ihan selvä. Mutta tää oli tosiaan kehitetty niin kuin NS-puhelimille, tableteille, mutta se sen käyttö ei ollut. Ja mikään Nokia vanha S60-luurista kuitenkaan tunnistunut oikein. No mutta siis me voidaan kysellä sen ruudun leveyttä tai maksimileveyttä, minimileveyttä. Voidaan kysyä tai niin kuin minimi määrittää minimivärimäärät. Täällä oli tuo orientation jossain, että onko se tabletti käsissä niin kuin pystyasennossa vai vaaka-asennossa. Tällaisille voidaan niin kuin, rakentaa erilaiset saitit, CSS-määreet. Voidaan katsoa, että onko se 16:9 ruutu vai 4:3 ruutu vai joku Applen 16:10 ruutu. Ja niin päin pois. Eli näitä määreitä siis tosiaan löytyy jokunen. No, jatketaanpas tutkailua.
Eli silloin kun puhutaan responsiivisesta ulkoasusta, niin näitä jo mainittuja juttuja tietysti tarvii tai päästään käyttämään, mahdollistaa meille sen responsiivisen designin. Mutta ensimmäinen ehtohan tässä responsiivisuudelle on kuitenkin se, että elementtien kokoa ei määritellä absoluuttisesti, eli ei käytetä periaatteessa pikseleitä, vaan suhteellisesti esimerkiksi prosentteja tai EM-määrettä. Eli jos me nyt on määritetty sille sivustolle leveys 900 pikseliä, niin silloinhan se on 900 pikseliä. Ja sitten se on vähän niin kuin kakkanen juttu alkaa siitä lähteä tekemään sitä responsiivista, vaan se pitää määrittää prosenteilla. Eli katsotaan sitten meidän saittia täällä, eli tällaisessa tilanteessahan me ollaan nyt täällä, eli tää on tää jäykkä juttu, eli nyt meille tulee kelauspalkit, kun me laitetaan tota selainikkunaa vähän pienemmäksi. Eihän tää oo kiva juttu, että tää meillä on kelauspalkit, eli nyt tätä designia pitäisi vähän sen muuttaa. No, me on määritelty täällä jossain, että tuo sivuston leveys on 900 pikseliä. No, nyt jos me otetaan tää, määritetään tää tota 100 tai vaikka 75%. Niin nythän tää itse page-osuus on sitten 75%. Ja sitten me huomataan tietysti, että tuo headeri on määritetty jossakin täällä. Sieltä tuo leveys kokonaan pois. Vähän menee säätämiseksi. No nyt meillä on tota. Hops. Tästä nyt tuu mitään. Ei nyt tää skaalautuu. No se lopetti tuo skaalaamisen tuossa kohtaa minkä takia. Täällä on nyt joku joka menee niinku ikään kuin yli. Ei kun niin siis. Oho, mitäs sinne nyt pomppas? Mehän oltiin määritetty täällä se täällä tää main osuus. Eli siis tää tekstiosuudeksi 600 pikseliä. Kommentoidaan se sieltä nyt pois hetkeksi. Katsotaan mitä täällä nyt tapahtuu. No niin, nyt se skaalautuu siihen 80%. Tuo mainos menee nyt koko ajan tuonne alareunaan. Sille on annettu tietty pikselimäärä. No, eli tää on nyt se ensimmäinen juttu, että me saadaan tää saitti sellaiseksi, että se elää tässä nyt niinku layoutin tai tota ikkunakoon mukana. Se ei tietysti nyt sitten riitä, eli tutkaillaanpas vähän tätä, oliks mulla tässä nyt mitä tulossa. Eli tällainen pelkkä adaptiivisuus ei riitä. Eli 80% voi olla ihan hyvä tabletin ruudulle noin niin kuin leveys, mutta sitten jos meillä on 50-tuumainen 4K-ruutu, niin se teksti voi olla vaan, että se NS1 kappale on vaan puolikas rivi. Eli sitä kannattaisi tietysti sitä isoa tilaa käyttää vähän niin kuin paremmin hyväksi. Sama koskee tietysti puhelinta, jos meillä on navigaatiopalkissa hirveästi navigaatioelementtejä, niin silloinhan se puhelimen ruutuhan täyttyy ihan siitä pelkästään niistä navigaatioelementeistä, eihän se ole tota kiva juttu. Eli halutaan nyt tehdä tosiaan se responsiivinen leiska, määritellään tietyt raja-arvot, jonka jälkeen se sivusto rakentuu erilaisille muotoilulle. Eli jos meillä olisi joku tota ulkoasu, jossa meillä olisi rinnakkaisia float-ominaisuuksia, niin me voitaisiin määrittää tälleen, että silloin kun tota leveys on maksimissaan 800 pikseliä, niin laitettaisiin jonkun float-ominaisuudeksi none, jolloin se tippuisi suoraan sinne edellisen lohkon alle. Näin päin pois. No kurkataan sitä, tota, mitäs me saataisiin tänne nyt sitten tehtyä. Aloitetaanpa sillä, että kehitetään tuota meidän menua pikkasen. Eli nythän meillä ei ole siinä kuin pari linkkiä, niin keksitään siihen tota pari lisää. Saadaan siitä vähän sen laajempi. Noin, nyt tämä on perusmenu, että siellä on tota
jokunen linkki näin nyt sitten vie minnekään, mutta ei sen väliä. Eli tällaista valikkoahan me ei nyt ole missään sivustolla nähdä, koska tämä on ihan törkeä ruma. Eli sitä pitää vähän muotoilla. Meillä on tämä meidän navi täällä näin. Eli, ja sen sisällä meillä oli nyt sitten laitettu, tämä on siis tämä valikkoelementti, ja sitten siellä on tällainen järjestelemätön lista. Muokataan sitä listaa pikkasen, eli meillä on tämä nav, jonka sisällä meillä on se lista, ja siellä on listan elementtejä. Pistetään nämä leijumaan tuonne vasempaan reunaan, pistetään pikkasen paddingia vasemmalle 10 pikseliä, katsotaan mitä tapahtuu. No niin, nyt meillä hyppäs tämä valikko rinnakkain, noin kaikki linkit, niinhän ne yleensä tuppaa olemaan. Sitten sitten meillä oli joku list style type. No, olisikohan tollanen arvo ollut kiva. Nyt sieltä laitettiin ne pallurat pois tuolta edestä, eli niitäkään enää. No nyt kun nämä elementit on leijuvia, niin tämä taustalla oleva valikko tietysti ei enää pelitäkään, eli nämä hyppäs pois tuolta valikon sisästä, eli vaan annetaan tälle sitten heit 50 pikseliä. Nyt ne on taas siellä sisällä, vähän tolleen pakotettiin. Mutta nyt me saatiin sellainen valikko, joka näyttää niin oikealta valikolta. Mutta nyt kun tätä lähdetään sitten tätä ikkunaa skaalaamaan, niin johan se valikko nyt sitten menee aivan reisille. Eihän tällaista siis todellakaan haluta. Ja nyt olisi kiva, kun tuo mainoskin olisi siellä omassa paikassa, eli täällä nurkassa. Eli puksutetaanpas tänne alkuun nyt sitten sellainen mediomääre, jotta päästään tässä hommassa niin kuin liikenteeseen. Eli add media, otetaan nyt kaikki mediat käyttöön, tämä vaikka printtihän tällä nyt ei sinänsä mitään väliä, mutta lähdetään liikenteeseen siitä, että mennään kaikilla medioilla. Ja silloin kun meillä on vähintään 1000 pikseliä leveä ikkuna, me voidaan tehdä jotakin. Itse asiassa ei tehdä 1000, vaan tehdään yksinkertainen jako, tehdään 800. Eli periaatteessa jos meillä on 800 pikseliä leveä ruutu, niin silloin me käytetään niinku tietokoneen ruutua. Ja sitten jos meillä on 800, niin silloin meillä on sitten vähän niin kuin mobiili. Oikeastihan se nyt kannattaa jakaa vähän ehkä kolmeen juttuun, mutta mennään nyt tällä erää 2. Ja toi page siirretään sinne sisään, sitten meillä oli tää. Oliko meillä nyt joku muu, mikä me haluttiin siirtää? No otetaan tuolta tuo valikkorakenne, koska sitä meidän täytyy vähän säätää myöskin. Noin. Eli täällä on nyt sinänsä näitä määreitä, tähän me nyt ei välttämättä haluta määrittää uusiksi, mutta jotain muuta. Annetaan tälle. Nythän, no katsotaan mitä tapahtuu. Eli ei tapahdu yhtään mitään, se on ihan niin kuin aina ennenkin. Sitten kun tämä skaalautuu alle tuohon 800 pikseliin, niin silloin meiltä häviää nyt nämä kaikki muotoilut. Jotenka tuo valikko menee tuolleen allekkain ja tämä sivusto leviää käsiin. No oikeastaan sehän on loppupeleissä vähän sellainen, mitä me halutaan. Nyt huomataan, että tuo valikko ei ihan, se kerkee tuo yksi tuolta hypätä. No, toisaalta meillä on tässä aika paljon tyhjää tilaa. Eli muutetaan sitä page tekemään silleen, että sen maksimileveys on 1200 pikseliä. Eli nyt se, jos meillä on 4K-ruutu, niin tämä ei leviä tämä koko sivu aivan koko ruudun levyiseksi, vaan se pysyy tällaisessa niin kuin siveellisissä mitoissa, eli
tää mun ruutu, kun on 1600 pikseliä leveä, niin tässä noin, tässä kohtaa on se 1200 pikseliä. Siihen se loppuu se laajeneminen. Se siis saatiin arvolla max width. Ja nyt sitten sit lähdetään pienentää. Sitten tässä meille tulee se 800 pikseliä vastaan, jolloin me hypätään niinku tänne näin. No katsotaan, mitä me saadaan sitten. Copypasteillaanpa nää nyt myös tänne näin, niin katsotaan, mitä saataisiin tonne aikaiseksi. Nyt se, nyt kun se on copypastattu sinne suoraan, nyt ei pelaa yhtään mikään. No nyt pelaa. En kyllä tiedä mikä. Mitä? Mihkä? What? Okei, joo, niin nyt täällä on jo kaksi näitä rivejä. Hetkinen. Tuo tuosta on kuusee. Nyt näyttää siltä, että saattaisi toimia. No niin, eli nyt, ups. Kun tulee tuo 800 pikseliä, niin nyt ei tapahdu mitään, koska meillä on ne copypastetut muotoilut. No täällä me ei tarvita näitä niinku oikeastaan ollenkaan enää, näitä arvoja. Tuolta valikosta me otetaan nyt se floatti pois, eikä mä haluta mitään paddingia, eikä sinne listan tyyli pidetään edelleen poissa. No nyt huomataan, että toi näyttää ihan törkeä rumalta, joten otetaan toikin pois tuolta. Noin. Nythän se näyttää taas ihan kivalta. Valikko menee tuonne omaan laatikkoonsa. En mä nyt missään vaiheessa siis kehu tätä ulkoasua, eihän tää nyt mikään maailman paras on. No katsotaan, saataisko me toi mainosboksi tonne jotenkin hurahtamaan kivasti. Eli missäs meillä on meidän ad on nyt 270 pikseliä. Otetaan sekin täältä pois. Täältä näin. Siirretään se. Tuohon. Ja sitten laitetaan se myös tuohon. Tuohon kohtaan. Ja täällä me voidaan ottaa toi floatti kokonaan pois. Ja toi kokonaan pois. Katsotaan sitten. Noin. Eli nyt kun me kavennetaan tota ikkunaa. Nyt se mainos laajenee tänne koko ruudun levyiseksi, sitten kun toi laajennetaan ikkunaan. Siis kun pienennetään ikkunaan, se laajenee koko ruudun kokoiseksi, ja kun laajennetaan ikkunaan, sitten tulee tuollainen pieni. No nyt se sitten meidän pitäisi saada toi itse sisältö vähän niinku nätimmäksi, missähän meillä nyt oli se tuolla, otetaan se toikin. Oikeesti nämä väriarvot ei nyt kuulu tänne, eli tässä tämä mainin määritys pitäisi hajottaa kahden. No tehdään se itse asiassa tällä mainillä, eli otetaan toi. Maini saa olla siis täällä. Täällä me kerrotaan, että se sen taustaväri on mitä on. Et mehän voidaan jakaa toi maini. Se väriarvo määritetään nyt tuolla. Mutta sitten täällä me määritetään sille leveys, eli toi heitetään pois. Tässä me annetaan siihen leveyden arvoksi 80, laitetaan 70% ja tälle float left ja tää add float right ja sille annetaan nyt sitten leveydeksi 25% ja se tosiaan leijuu tuonne oikeaan seuraan. Nyt me saatiin se mainos sinne oikealle paikalle. Nyt tää edelleenkin se skaalaa näitä molempia nyt vähän se, kun mennään pienemmäksi, niin nyt se hyppää sitten tällaiseen NS-mobiili-liittymään. Nyt meillä on tämä mainos täällä alareunassa. Mitäpä sitten? Eli nyt me on saatu toi nyt rullaamaan tolleen suht ok. Siis tässä nyt tässäkin vielä parantamisen varaa, mutta mietitään sitä menua nyt, valikkorakennetta. Eli tämä nyt on suht ok, eli meillä on tossa toi valikko tuolla lailla.
yksi, mitä voitaisiin tietysti tehdä, niin voitaisiin ylipäätänsä sitä valikkoa. Tästähän nyt ollenkaan näy mitenkään, että kun hiiri viedään tuohon päälle, niin tekastaapas tähän valikkoon pikkasen parannusta. Eli missäs meillä on täällä linkkien määrä. Tuossa on nyt määritetty linkki, mutta tehdään se tuohon nav a. Ja link ja sitten nav a visited, eli nämä on nyt ne linkit, mitkä on jo käyty tai missä on jo, mitä on jo klikattu tai on muuten vaan linkki, ei haluta erotella jo käytyä linkkiä, eli pistetään pikkasen isompaa fonttia sinne, 2 em, katsotaan mitä tapahtuu. Tuli aivan valtava, ei haluttu niin isoa. Nythän se on ihan kiva. Nythän tuo etusivu ei tuossa nyt sitten ollenkaan, kun se ei ole linkki. Tehdään sinne nyt sitten muoto, se voisi olla sekin kyllä linkki, tai heivataan sen kokonaan kuuseen, niin ei sotke siellä, nyt siinä on pelkkiä linkkejä. Mitäs muuta? No sitten me halutaan tänne ne linkit, jotka on niinku hiiri menee siihen päälle, eli A Hoover ja näitä nyt Focus ja sitten vielä A Active. Active on silloin, kun sitä jo klikataan, mutta sitä näppäintä ei päästä ylös. Tehdään tähän nyt sitten border bottom solid. Katsotaan mitä tapahtuu. Eli nyt kun tuolla linkkien alla on tuollainen katkoviiva, nyt kun me vie hiiri päälle, niin sitten tulee tuollainen tasainen viiva. No, voitaisiin tietysti vähän lisätä jotain muutakin, eli pistetään background. No, saataisiko me apinoitua tuolta headerista joku kiva. Kiva tollanen noin siihen, niin. Missäs meillä se nyt oli, eli tuohon kohtaan. Laitetaan sinne background linear gradient, katsotaan mitä tapahtuu. Nyt sinne tulee tollanen gradientti pää taustalle, kun viedään tuo hiiri tuohon päälle. Se on ihan kiva. Käännetään se vaan toiseen suuntaan. Lisätään vähän tummuutta siihen. Noin, nyt se on. En sano edelleenkään, että tämä on kaunis, mutta ei tässä nyt kaunista tavoitellakaan. No niin, eli nyt meillä on tuollainen valikko, missä tulee toimii linkit, ja nyt se on sitten tässä mobiilinäkymässä näin. Nyt yksi asia, mikä tässä olisi kiva, olisi, että nämä linkit laajenisi tähän koko leveydelle. Tässähän riittää, että on tällaiset pienet. Se olisi kiva, mutta sitä tärkeämpi olisi ehkä kuitenkin, että me saataisiin tämä silleen, että nyt kun tämä avataan puhelimessa, niin tässä näytöllähän näkyy yksi kolmasosa koko ruudusta menee tähän valikkoon. Miksi ihmeessä me haluttaisiin yksi kolmasosa menemään tähän koko näytöstä menemään tähän valikkoon, ja siinä nyt ei ole mitään tolkkua. Totakin voitaisiin kyllä vähän pienentää, mutta katsotaan nyt, mitä me saataisiin tehtyä tuolle valikkohäsmäkälle. Eli tehdään tänne sellainen, lisätään tänne ihan oma tekstinsä, sellainen idea kuin menu button ja valikko. No nyt meillä on erikseen täällä valikko, ja se näyttää törkeän rumalla, se vielä sotkeakin tän, mutta ei hätää, pistetään se piiloon. Eli silloin kun meillä on, me ollaan täällä isolla ruudulla, niin laitetaan koko elementti piiloon.
Ja nyt sitä ei näy. Ja sitten kun tää tulee tää valikko tähän allekkaan, niin sitten tulee näkyviin toi teksti. Sitten tuota. Eli siis palataan tänne puolelle. No. Eli täällä on tota display voisi olla block ja font size 1,5 em. Nyt siinä on isolla teksti. Tästä haluttaisiin sillä, että kun me painetaan tästä valikosta, niin tämä tulee tähän esiin ja menee piiloon. Silloinhan se on kännykällä ihan kiva, kun se ei hörpähä siihen eteen heti. Pistetään ton display. Katsotaas. Ei me sinne sitä kyllä haluttu nyt todellakaan laittaa. Eipä se nyt pelleille sillä. Tehdään tähän nyt siis. Ajatushan tässä siis tosiaan, että kun tästä painetaan, niin saadaan tuo valikko pomppimaan. No helpoitahan se saadaan nimenomaan jQueryllä. Sehän meille tarjoaa helpon tavan siihen. Eli me otetaan se ID-menu-button. Ja kun sitä klikataan, niin jotain halutaan aikaiseksi. No, älä nyt pompi kursoriseni. Jotain halutaan saada aikaiseksi. No, mitä me halutaan saada aikaiseksi? Me halutaan saada se nav ul elementti näkymään tai ei näkymään. Katsotaan, että onnistuko. Ei onnistunut, jossain bukaa. Mitä minä nyt bukailen täällä? Pieni hetki, jossain on bugikoodissa. Missä se bugi oli, sehän meillä ole täällä missään otettu näitä tiedostoja mukaan ollenkaan, eli copypastetaan täältä. Täältä noin JavaScript-filut tänne kyytiin, niin ehkä saataisiin tämä joskus toimimaankin. Toimisikohan nyt? Joo, toimii. Mä lisäsin sinne ton huuto merkin tulemaan alerttina, mutta eihän sitä nyt siellä tietenkään tarvita. No niin, eli siis nyt meillä on tää valikko, joka menee noin kivasti pieneksi ja sitten pystytään scrollailemaan tätä kivasti. Nythän me voitaisiin tietysti tietysti tehdä sillä laillakin, että pistetään position fixed. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Eli jos me halutaan tuolla position fixedillä, me saadaan tuo navigaatio pysymään tuossa ruudulla koko ajan. Eli nythän se ei toimi ihan niin kuin me halutaan, mutta ajatus on se, eli jos meillä ei tätä ole. CSS on kiva tolleen, laitetaan tyyli, jota ei ole olemassa, niin se lähtee pois, niin nopeasti kommentoitu ulos. Nyt me ollaan täällä sivun alareunassa, me haluttaisiin hipota sitä valikkoa, joutuu scrollaa takaisin ylös, että se valikko löytyy. Mutta jos me pidetään toi, niin kuin toi valikko tolleen fixed, niin silloin se scrollaantuu tuossa mukana. Nyt en kyllä yhtään tiedä, että toimisiko meille tällainen, jos me koitetaan levittää sitä. 100%, tämä ei varmaan toimi. Toimi se nyt kuitenkin kerrankin näinkin päin. Ja nyt meillä on tuo valikko tuossa. No nyt se tietysti ei ole ihan oikealla kohdalla. Nyt se on oikealla kohdalla. Nyt me saadaan tuo valikko tuonne ylös.
ylös, ja sitten kun me ollaan tällä sivun alueella, me voidaan painaa se valikko tuosta auki. Tietysti nyt se menee ton logon päälle, mikä ei ole se, mitä me halutaan, mutta sitä voi sitten jokainen pohtia, että mikä se on se kaikkein fiksuin tapa lähteä rakentamaan tätä. Tällä me päästään niin kuin alkuun. Meillä on tällainen responsiivinen, tällainen vähän lyhyehkö responsiivinen projekti, mutta toimii kuitenkin. Niin kuin huomattiin, nyt me päästiin siihen, mikä tässä on ongelma. Eli nyt kun meillä oli valikko piilossa, me avattiin tämä ikkuna isommaksi, niin se koko valikko hävisi. Sehän ei ole se, mikä pitäisi olla tavoitteena. Eli nyt kun meillä on valikko näkyvissä, niin nyt se myös näkyy, kun ikkunan kokoa zoomataan. Eli on tässä vielä sellaista pientä hiomista, mutta tällä me päästään niin kuin alkuun. Ja tosiaan se responsiivisuushan on nyt se the juttu. Eli se sellainen sivusto pitää rakentaa niin, että se toimii kaikilla käyttäjillä. Nyt totta kai käyttäjillä, mutta kaikilla laitteilla. Eli jos se sivusto ei toimi mobiililla, niin silloin me menetään tätä aika iso osa asiakkaista, ja sehän ei tietysti ole noin niin kuin bisnesmielessä mitenkään hyvä juttu. Näin saatiin tuollainen responsiivisuus. Tehdään sitä nyt, kun tätä JQ-erotusta vähän pyöriteltiin, niin tänne semmoinen, että taas kaikki tuolla kaikki mainin sisällä olevat elementit, tähtihän siis tarkoittaa kaikkea, kun niitä klikataan, niin sitten tapahtuu jotakin. Ja otetaan sieltä sitten elementti this ja pistetään siihen, että toggle, ja sinne voitaisiin lisätä efekti explode. Menisiköhän tämä nyt tälleen? Katsotaan, en tiedä. Kyllä. Täältä voidaan nyt sitten räjäytellä näitä tekstejä pois. Eli tuolla JQRYllä saa aika nopeasti kaiken näköistä sellaista pientä kivaa. Nyt sieltä on kaikki viety pois. Nämä ei enää kuulu. Näitä me ei voida boksautella, koska ne ei ole tuolla mainin sisällä, tai ainoastaan mainin sisällä oleviin elementteihin me nyt pistettiin tuo explode. Samoin, se nyt tietysti jos haluttaisiin se koko elementti sieltä oikeasti pois, niin sittenhän se olisi remove toi äsken, hän ei sitä suoranaisesti poistanut, mutta tämä nyt sitten vie kaiken sieltä pois, poistaa niin kuin tuolta dommista. Semmonen juttu, mitäpä meidän kalvot vielä sanoo. Joo, eli muistetaan nyt, tässä nyt edelleenkin muistunut, että mobiili ensin, mobile first, se on hyvä juttu. Ja tosta kun otetaan joku responsive web design, niin tästä voi lähteä sitten sukeltamaan syvemmälle. Täällä selitetään tätä asiaa tarkemmin. Tähän responsiiviseen designiin liittyy läheisesti tällainen grid-ajatus, eli me niin kuin ajatellaan, että tämä on griditää saittia, tietyt sivun osa-alueet saa tietyn määrän siitä irti. Tämä on ihan hyvä teksti, tämä kannattaa lukasta, pääsee vähän kehi enemmänkin vielä. Ja netistä löytyy tietysti vaikka kuinka monta tutoriaalia. Sen vielä tähän loppuun tietysti voi mainita, että CSS:lle, kuten muillekin tekniikoille, on tarjossa valmiita työkaluja, kirjastoja ja frameworkkeja, eli pyörää ei kannata uudestaan. Näitähän on vaikka mitä. Ja tuosta nyt tietysti Bootstrap on yksi, mikä tarjoaa esimerkiksi nimenomaan tämä kyseisen grid-systeemi, jolla me jaetaan se sivusto tiettyihin osioihin, erilaisiin osioihin. Tämä tietysti on suunniteltu niin, että se toimii myös mobiililla. Sehän nyt on selvä. Mutta joo, eipä tästä muuta. Eli tällainen on tuo responsiivinen design, ja siihen vähän sotkettu vielä JQRY-kyytiin. Niin mennään näillä liikenteeseen.